Mä voin siellä pitää saunailla katsojien kanssa. On jäkkis, kyllä mä sen nostan kanssa. Mä tällä hetkellä level 3 S-sentillä. Ei oo oikein mitään, mutta on vähän lämpää siellä. Mä ajattelin mennä ensi viikon loppuna, jos mä saa mahdollisuuden käydä katsoa kämppää ja allekirjoittaa sopimukset paperit. Sen jälkeen Espanjaa. Mennä. Mä sain smileyä sieltä. Joo, en mä jäykkys. En mä rikkaa ollenkaan. Mä otin vaan lämmöt matoista. Mä vihan kävelyä ja juoksua. Tuleeko siitä viikonlopusta riiniin? Mistä viikonlopusta? Ai siitä kun mä menen vittuun. No jos mä allekirjoitan ne sopparit, niin mä voin varmaan sitten ehkä vähän jotain striimaa sit kämpästä. Mut mä lähden katsomaan sillä ensimmäinen päivä sinne Espanjaan Jetron luo. Niin. Mä siellä striimataan sit Jetron kanssa ja... Sit mä tuun sieltä. Niin. Mä toivottavasti saan jo asetettua itteni sinne. Ja mun pitää kaikki kirjat ja kaikki vaihtaa ennen kuin mä alan striimaa Viron puolelta sieltä kämpästä. Homma se idea ja muu, niin se on vitu hektistä se. Hektistä se meininki. Mikä kämppä on? Semmonen kun on kontenttikämppä, knallinen on tuolta Virosta. Saunalla ja poreammeella. Tarkistaa, että onko jotain, mitä hyviä saleja siinä on lähellä. Ei se nyt tietenkään, jos jollain Boltilla menee vittu salilla, niin ei se nyt paha ole, mutta kyllä se tulee aika kalliiksi vittu, jos koko ajan menee sitten. Bikinilivää tulossa, totta vitus. Mitähän on lentokoneessa mieltä vittu? Käsimatkatavaroissa massiiviset silikonitiset. Tätä tekopillu vielä messiin siihen vittu. Vittu mä sanon, se ois kyllä. Vaikka aukasta tää. Tää ois kyllä paha. Ei, okei. Okay.
kirjat rikotaan. Ne on verkkarat. Olisiko pitänyt ottaa mukaan? Voi ensi jalkapäivänä ottaa. Mielestäni aloitan kyykkyä. Kädet pois taskusta.
sydänkyykkyy. Tuntuu, että me saadaan varmaan puhtaampaa suoritusta. Me vedetään pienemmällä painolla vaan puhtaat pitkiä sarjoja. Varmaan toimii paremmin, niin... Persposket kramppaa huomenna ja sitten... Näytään mitään maksimia vetämään. Terve. Noroa, Tom Livi. Niin. Kyllä mä haluan sitä musiikkia. Ja haittaako joku, jos haluaa musiikkia? Kyllä siihen nettiradionkin kato. Kuka on valittanut vielä kertaa, millä vauvupainoa vedät? Otetaan huomioon, että varmaan 80% painaa tuon painon verran vittu siellä chatissa. Ei nyt kaikki mä tiedän. Kaikki ne, jotka oikeesti käsalilla tietää kyllä, ettei sun kannata lähteä vetämään jalkoja varsinkaan överiksi. Niinku. Ne, jotka on vähänkin enemmän reinanneet, vittuille mulle heidän painoista. Jep. Prässi seuraavaksi. Laitavaks etureidet eka. Joo, no muista ihan hyvä kyykky. 4 puhasta 10 sarjaa. Ja 1 vähän isommalla painolla. Rasitussarja. 5. Ei toi nyt mikään paska mun mielestä. Niin kun mä kuitenkin pelkkiin jalkoja reenataan tänään, niin toi on ihan hyvä alku. Hiki meinas tulla tossa vittu kyykäs. Tuli kuuma. Ja mitä te ootte mieltä? Kumpi mun kannattaa sekä jalkapressi saman tien vai ottaa toi etureisi? On se varmaan etureisi varmaan. Mä meinaan pressi eka, etureisi. Mä ajattelin, että myös me ollaan eka katon vedetty raskaampi eka, okei. Okay. No niin, no joo. Logiikka. True that.
uusi jalkarassi. Onko se 40 kelkkaa näissä? Mä en muista. Tai kun näyttää enemmän 40. Sä tiedät. Enää skupis oli, jos mä otan leviästi, niin sehän ottaa enemmän peruspuskia. Tällä ottaa enää. Niin, en vedä lukkoa tietenkään, vittu. Oletteko te nähnyt niitä videoita, kun poikkeaa jalka polvilumpiosta? Vittu, se on härän näköinen. Se oli jossain siellä amerikkalaisessa ostoskeskuksessa. Ne oli niinku demottanut jalkaprassilaitetta. Ne kaveri tuli vetää, niin oikea jalka väärään suuntaan poikkesi kokonaan. Vittu. Niin saatana. No aina se, sen takia ei koskaan suorille. Se ei paljon vaadi. Se on mitä? 40. Ei tässä ole kuin 110 tällä hetkellä. Ei tässä ihan pikkupaine tässä. 110 kiloa. Kohkeet samaan. Meidänkö on paras. Vittu kun pettää jalat. Ei enää jalat kannu.
Häh? Ei kun vittu me kyyköstä brässi. Isoimmat nyt aluksi, nyt pitäis sitten vittu vielä noin pohkeet ja etureisi vielä. Siis joo, nyt tää kun tuli uudestaan. En mä vittu sinä viittinyt käydä siinä fysio paikassa hirveänä. Enemmän nyt tässä mä kävin ennen sillä aikoina myös. Kotona sitten on mitä on, mutta nyt taas uudestaan. Nyt mulla oli 2 vuoden tauko vittu tää palkkapalo. Silloin mä kävin viimeis. Itellä on kans alanikamassa, lantionikamassa välillä. Mut siksi just pitäis jaksaa. Meikäkin vittu kala olen niin vanha papu saatana. Pitäis käydä vittu, että toi selkä jaksaa. Ja sitä ei tarvii leikata sitten eikä mulla. Niin se kautta. Ei chatti, mulla on muuka kuin sä vittu, että pahin vastusta ja yläkertaan nousu vittu. Seuraava päivä. Ei oo vakessa, ei oo noin. Alertta ei taas puhelissa edes vielä. Pahoittelut. Pitäis olla joku ilmoitus siitä. Hieno paita. Tää on Activision lähettänyt mulle sillä aikoina. Se on. Yritin kun pitää sille rauhallisesti ottaa se kato. Ei lähde. Se saa jalkoja suoraksi. Mä paska. Ei oo minun listaa. Mun lista on toi oikeastaan. Täällä kylillä sanotaan kyllä. Täällä puhuu sanotaan, jos se häiritsee, niin silloin tullaan vaan sanomaan, että se häiritsee. Ei tää lähde tästä pois. Älä pitää. No niin. Jalkapainot on aina meikällä, niin kun ne on kaikista uuvuttavimpia.
hommaa verrattuna 10 vuotta sitten, niin ei tälläkään niinku Utajärven niinku salilla niinku käynyt lähellekään niin paljon nuoria kuin nykyäänkään, mikä on vitun hyvä juttu mun mielestä. Kyykkyä pärriä tehty yötä. Näitten laitteiden jälkeen on ikävällä kyykkyä. Mitä nirkat rentoina menee hyvin takana? Joo, ehdottomasti. Tässä on sama kuin tuossa olkapäivän kanssa, niin me yritetään sillä, että me ollaan niinku periaatteessa vaan nyt täältä nostetaan. Kyllä vaan vittu pidät vaan niinku sitä painoa puristuksessa, niin samalla periaatteella mä annan tätä tekemään. Valioitakin niitäkin niin monenlaisia, että niistäkään aina nyt tarvii. Sana hifistelyä monesti. Vittu, kun on tönkkä. Voisi sanoa, mikä täällä haisee. Tänne ei haise, mutta ei. Vähän semmoinen. No, ne jotka Helsingin kerrostalossa asui, naapurissa asuu, joku niin kyllä tietää sen tuoksun.